Helmikuun loppu 2024. Japanin jälkeen palattiin hiihtolomalla Pyhälle, tutuille tuntureille ja kotoisiin maisemiin. Kun hiideltiin tuntureilla seurana vain tuulen tuiverrus ja ympärillä koskematon lumenpeittämä luonto, tunsi kyllä tullensa kotiin. Ja kun uutta lunta tuli kuin tilauksesta vielä 20 senttiä lisää, olivat olosuhteet laskuretkille erittäin hyvät. Pystyykö sitä paremmin sanomaan? Home sweet home.